Paskareissu 3 lähtee NYT ja nyt. Nyt ollaan Luvialla. Mä tarkoitus päätyä Luvialle. Se on nyt Paskareissu 3, eli 5.7.2008. Nyt tulee meidän paskin reissu ikinä. Juttukin mitä ei kannata tehdä. Se on varmaan 200 kertaa. Me ollaan kävelty jo 3 tuntia tuolla. 4 tuntia melkein oltais kysytty vaan tien nimeä. Mistä on kännykkäisellä latauksessa? Paino nyt eikö kerran se ja sen jälkeen ei mitään. Hyvä meininki. Hyvä meininki. Oliko se, että se on tippu ja tippu? Kurva paskareissu. Alkaa tästä. Tervetuloa messiin. Vitu turva, että painaa vaan suoraan autoon. Mitä sä oot niin hököä tekemässä? Mun tuli palaa ihan golfia. Jääs. No niin. Kyllä täällä jumalauta vielä jossain lisää renkaita. Niin. Ja. No niin. Jumaa, pliu. Tuotte ton metareunaa. Kiitos tietä. Voi vittu saatana. Mä olis tarvinnut laakerin, mutta hyvä lähteä hakemaan tuolta. Tämä on pienintäkään tietoa, mihin lähtee. Voisi tehdä yhä pallon vielä sillä tavalla, jos vähän teippaista. Golf on se juttu, mitä me ei kannata. Viisi minuuttia Tsakopaneesta matkattiin, niin löytyi tämmönen hieno vesiestö, mihin mä ajattelin just nyt mennä vähän hyppelemään pomppelemaan. Vaihdan vaan hyppyvaatteet päälle, niin voidaan aloittaa. Isä, yritätkö toi hiaka? Sireeti vojarien! Tässä on tällaista tukkilaisromantiikkaa niin vähän ilmassa, voin kertoa. Kyllä! Nyt näyttää hyvältä. En niin kastunut. Hakkaraisen Ilmarin kanssa tuosta haastamaan tommonen yksi löysä vesikohta ylitetään ja katsotaan kumpi on nopeampaa. Toisella puolella juoksuu, niin se voittaa. Eli mä voitan. Kumpi on toisella kuin lensi? Niin. Terveisiä äitillä. Ei, jos mä en tuu hetkeen takaisin, se tarkoittaa vaan sitä, että mä oon mennyt virran mukana ja mä joudun uimaan Suomeen. Ylempää.
Nyt tulee pato! Heti pato! Eikä saa tullut pulloa ja nyt on viiteä kiveä. Eikä millään pois. Mä olin ihan itse luottavaa, kun mä lähdin tuolla toiseen paljon takaisin. Mä en kaadu, kun mä en kaatunut äskenkään. Jaa, mä en kaatunut. Oli heti pato! Heti tää saaruu kiveä. Kolmi on 2-3. Kyllä mä oon se ollut. Kerron voitin palkinnoksi. Mä joudun juokseen vastavirtaa. Valme! Ja takas, takas, takas! Tota mä ei vielä juurikaan mukana. Kyllä mä se ei ole. Kyllä mä se ei ole. Terveisiä äitille. Mä tuun sittenkin vissiin autolla kotiin. Millaisen neuvo sun mielestä meni? Menihän se. Ei oo ihan alkuperäisen uudenlaisen. Ja tukkimiehen. Vaikka kuteet onkin sillä. Joo joo, et niinku vaatteet ei tee miestä vai? Ei. Nähtävästi. Mitä sä oot mieltä, kumpi voitti, minä vai he? No ei, sä se palkitsijoit itses, niin eikö sä sit voittanut? Mitä sä oot he mieltä, kumpi voitti? Musta tuntuu, että mä voitin, saatana, ei. Kyllä sä voitit, se olis kapa henkilö. Hakkarani. Piti yli, mut mä jäin vähän vaan. Ajattelin, että puljahdetaan nyt hetkeksi. Sä ajattelin, että jos menis uimaan, kun me käytikään. Niinpä, niinpä. Se oli vähän semmoset porjaltaa fiilistä, mitä mä koko matka toivonut. Sä naatiskelit enemmän siihen. Kyllä mä se ikinä ollu joukossa. Kyllä mä en sä nähnytkään. Niinku nää niin, ei oo. Noni. Hei. Heikkis. Hakkis. No. Hakkarainen. Näytäis vähän, mitä sun jalkais tuli. Lisää damakeen. Mä jaksan repiin sen. Näytän nyt vähän, kato, mä haluan nähdä, mä haluan nähdä. Mulla on vähän vanhaaja. Vanhaaja. Sulla. Turvonnus ei. Ei, mulla on polvekki vielä satana ja helvetin kipeä. Niin toiseen tulluko jotain pieniä naamua. Turha rutista. Uudella tänne voisi tuikattua. Kaikki liian. Kyllä. Niin kuin kuvasta näkyy, mä etkettiin nyt matkaa jälleen. Perkele. Ah. Ja tohon suuntaan ollaan menossa. Eteenpäin. Käydään nukkumaan. Älä nyplää sitä, Hakkeli. Häh? Älä nyplää jalalla sitä muovia, se tippuu sieltä ihan just. Älä nyplää jalalla sitä muovia, voi vittu, se on suoraan tässä mun jala alla. Ja matka on se, mikä jatkuu. Tere. Ei, kato, sä voit kuitenkaan mua. Tere. Mä oon Einari ja mä oon täällä Puolassa. Mä ajattelin mennä vähän käymään elantoni tuohon tieposken. Oho. Ehkä muistatko kannat lopettaa mun päiväduuni. Mutta, mitäs sulla oli Ilmari asia? Meillä oli vähän kiire aikataulu sittenkin tähän meidän reissuun, niin me joudutaan painamaan tämmösiä kevyitä matkoja suoraan. Me ollaan tästä heti kun herätty, me ajettu ainakin semmonen 250 kilsaa ja vielä olisi semmonen ainakin 350-400 ajettavaa, että me kerätään olemaan jossain hetki paikallamme, ettei taas koko ajan tätä saatana ajamista. Anteeksi, Samperin ajamista. Perjantai suolattu ajamista, joo. Meidän suola se perjantai ajamista.
Eli vois mennä jatkamaan matkamaan. Matkamaan. Et sä mulla Sauta Saksa puolelle. Eipä jäljellä. Onks tu kuvasta? Kuvaks. Ei se olis mentä, se ei mennä. Ehkä ei mennä poliisiin. Siitä huolimatta, että jalkani on poikki, olen onnellinen. Olen onnellinen. Saavuttiin Saksaa. Oli taas vaikea rajaylitys, joka tähän mennessä aina ennenkin. Ei mitään. Minä kikäsin. Se ei oo ikin. Sano on ollut, se on ihan hyvä niin. Tippa sanakkaan. Moi. Missäs meistä oltais? Mulla on jossain ollut paikassa, mä en edes oikeesti haluu tietää nimeä. Mä haluan vaan poistaa, mutta kun ei yhtään kylmää kaljaa, niin pakko tintuttaa. Hi, can I have a beer? Some Bier? Yeah. Some beer drinker? Yeah. Some beer? Yeah. Some beer? Yeah. Some beer? Tämä on helppo selittää, että on yksi keitto. Se ei ihan sama mitä se on, niin pari tulee. Kaksi koneeksi, kun on kaksi keittoa. Kallis. Vitu kallis. Lähinnä kallis just. Aika ystävällistä porukkaa, hyviä naisia. Sanoitko sä ystävällistä porukkaa ja hyviä naisia? Kurkkaa on vieressä, mä otan vähän. Tää on se mesto. Tää ei oo se mesto. Ai ei voi. Oho, onko ei ollukkaan? Oi saatana, ettei olekaan vai? Kauniin naisia täällä ei sit ollu. Eipä. Mille vähän oikein heittää silmään, kun Eino toimii niin hyvä kaupunki, isot kuppilat, kauniit naiset. Mä voin antaa pieni silauksi teistä. Hyvin pieni vaan. Eikö se riitä? Niin kuin ei kuvaa. Hei, kiitti. Halpaa kaljaa. Kerro. Heippa. Ei varmaan mitään. Ei varmasti. Nyt mä haluaisin täältä. Hyvä. Kyllä niin kiljumakusta. Tieto. Hyvää iltaa, olen Hannes Panteri, olen Panteri. Taksirahan puutteessa maineen karjuu tuilihamme syvellisiin, mutta ei liian ongelmallisinkaan aatoksiin, vaan siihen syventyen ekstaasin varmiin. Niin kuin Heino pitää pääsiä sivussa. Okei, Heino huilaa. Heino löystää. Joo, ollaan pikkuhiljaa saavuttu tän hangover, eikä ja Hannoveri. Toivottavasti huomenna musti on iso Juha. Anteeksi Jari. Eikä paljon siitä sen enempää. Heinokin vois puhua vähän jotain. Mistä me nyt lähdettiin? Mä en ees muista Puolasta jostain. No ainakin. Ajettu on se about 800. No joo. Veikkaisin. Mitä? Voisin väittää 800. Aika lailla varmaan sun pitää niinkin paljon juttu. Tossa tuli ite vähän ajettu ja nyt tuo hemamme ajaa tuolla ja meitsi ottaa vähän lepiin. Aha, Se on se vielä jotain. Jotain. Ja tästä lähtee niinku suoraan johonkin viralliseen näin. Katuun. Se on hei. Kadulla. Eikö se ole vaan niin?
Kyllä mulla on paska olo, mutta ei sen paljon tästä varmaan paskanut muuta. Niin, kun mä en halua, että sulla on paska olo, niin sä voit ehkä huilaa sen eteen. Nyt tapahtuu juurikin niin, että minä ja toi Ilmariini tossa, lähinnä Voimariini, se varmasti. Eipä. Olla tällä Hon. Lähinnä Hangover. Hangover, eli Hannoverissa lähdetään yöelämään. Hema jäi tonne nukkumaan, kun sillä on pää kipeä. Mulla on ihan pää kipeä. Ja mä sanoin Einolle juh äsken, että kun on paskalla, jää huilaa, että he hoitaa ja lähtee yksin yöelämään. Ei, niin ei, jumalauta. No ei, kyllä Einari lähtee, Einari lähtee. Jos sua vähän sattuu pää ja vähän on kylmä ja en vilustunut varmaan siitä joen ylipiksi. Ei haittaa, huomenna varmaan paljon parempi olo jo. Huomenna parempi olo. Tällä mennään, katsotaan mitä tarttuu tänne. Ei varmaan mitään, mutta ei haittaa. Katsellaan viimeistä aamusta. Ei ole varmaan Jari. Eikä ei Juha. Nyt ollaan mehta, minkä nimi on lähinnä Hangover. Eli eikä ei Jari. Kirjan mihin voi luottaa Jari. Se on niin Jari. Moi. Oikeesti. Mulla on litran keitto kädes. Lähinnä paska reissu. Lähinnä kolme ja litran keitto kädes. Mä oon niitä juonut nyt kahden bissen verran, nyt se alkaa olla niin haalistunut kuraa jo, et eiku Jari ei tuu. Ja Jari ei oo aamulla, juu. Tänäpä muuta sano. Tinttaas mistä oikein kunnon. Mä otan yhä uikasta, mä ihan sama paljon jää, mä heittää vittu. Ja sit mä tokaan baaris semmosen känni, et oksakaan pois. Tästä tavoitteesta ei tänään kävätä siihen hirveen alkaa suoraan. Toisena huomaa, musta ei oo varmaan Jari. Jari ei tuu. Anna paukku. Bueno se ei ollu. No niin hakkeli, monen baarin me ollaan päästy. Ei saa yhtään kyllä. Minkä takia? Ei oo mitään asiaa pojan lenkkarijala. On rockhaus. Mä veikkaan, ei oo pienintäkään vitusaumaa sinnekään. No. Kokeillaan ne kuitenkin. Miksi me lähdettiin pois rockibaarista? Rahamiestä ja visa ei kelvannu. Please enter a personal number. Cash with travel could not be possible. Mitäs vittu? Miksi me ei menty rockiklubille ennen takas? Visa sanoo tyhjää. Ei se voi olla mahdollisuus, niin näytti olevan. Eikö rahaa? Mä ei oo blingi ikään, se on mahtii tilin. Onko blingi? Näet blingi? No ei oo. Siit se ei ollutkin. Kuin nopeista oot suhelman, kuin paljon rahaa? No, mulla ois pitänyt tulla 10. päivä. 2,5-3,5 sataa. Näyttää ihan vitu hyvää, kun ois nyt on tyhjä. Kun ois päivä nyt on 11. Ei saa mitenkään mahdollista, se siinä onkin. Ei vitutakaan. Niin me ollaan matkalla. Ei just mitään tietoa. Ei vittu, mä en jaksa tänään kävellä niin paljon kuin edellistä päivänä. Ollaan me mukas. Ei vitsi. Sitten kun me löytää sen ranta. Me löytää sen mies. Yeah.